Tervetuloa Bitcoinkeskuksen kanavalle. Tänään on taas julkaistu bitcoin nettisivuilla uutis- ja markkinakatsaus, eli käydään tuttuun tapaan myös täällä youtube puolella läpi, että mitä kuuluu Bitcoinin ja altcoinien markkinalle, mitä kuuluu defi-markkinaan, ja sitten käydään muutama kiinnostava uutinen sieltä uutiskatsauksen puolelta. Sitten tähän alkuun heti disclaimeri: Bitcoin-keskuksen nettisivuilla tai täällä YouTubessa ei jaeta sijoitusvinkkejä, mä en ole kenenkään sijoitusneuvoja, eli jos lähdet tekemään sijoituksia, niin muistakaa tehdä ne sijoituspäätökset aina täysin itse. Nyt alkuviikosta sijoitusmarkkina on ollut aikamoisen paniikin vallassa, kun pörssissä osakkeet on tullut roimasti alaspäin ja samaan aikaan myös kryptovaluutat on tullut roimasti alaspäin. Bitcoin on käynyt tällä viikolla alimmillaan jo 33 000 dollarissa, mikä on vain 3 dollaria ylempänä kuin kesän alimmat lukemat. Ja viikko sitten oltiin 42 000 dollarissa ja nyt tässä kuvaushetkellä Bitcoin on tullut vähän ylemmästä tuosta eilisestä romahduksesta ja ollaan 36 000, mutta ollaan silti tultu yli 6 000 dollaria ja viime viikosta alaspäin. Ja jos me kurkataan Bitcoinin viikkograafia, niin me nähdään, että toi kesän pudotus tonne pohjiin menee täydellisesti samalla tavalla tähän kanavaan kuin nyt tämä viimeisin all time High tähän pohjaan romahdus. Jos Bitcoinille etsitään lyhyen tähtäimen pohjaan, niin tässä on aika loogisesti ajateltuna sen paikka. On kuitenkin ihan toinen juttu, että onko kyseessä laskumarkkinan pohja. Moni analyytikko uskoo kuitenkin, että me tullaan näkemään Bitcoinilla lyhyen aikavälin pomppu hyvin pian, mutta mitään pidempää ennustusta ei kyllä kukaan uskalla Antaa. Kurssi on niin ylimyyty kaikilla mittareilla, ettei tämmöistä vastaavaa tilannetta on nähty sitten viime kesän ja vuoden 2020 romahduksen. Ja historiallisesti tällaiset kuopat on tarjonnut hyviä ostopaikkoja, koska niistä yleensä sitten ollaan muutamien kuukausien jälkeen viimeistään pompattu mukavaan nousuun. Yksi hyvä esimerkki on Mayor Multiple, mistä on myös Bitcoin-keskuksen Twitterissä jaettu. Eli siis jos katsotaan Mayor Multiple graafia, niin dippien ostaminen tältä tasolta on viime vuosina palkinnut hyvin nopeasti kymmenien prosenttia Nousuilla, mutta nyt on kuitenkin muistettava, että käynnissä on Bitcoinin historiassa täysin poikkeuksellinen tilanne, eli korkea inflaatio ja keskuspankkien paine rahapolitiikan kiristykseen. Kannattaa muuten ehdottomasti pistää Bitcoin-keskus seurantaa Twitterissä, siellä tulee aktiivisesti julkaisuja muun muassa tällaisia, mitä tässä nyt äsken nähtiin. Ja tämä kyseinen luku kuvaa siis Bitcoinin suhdetta 200 päivän keskiarvoon, ja aina kun Mayor Multiple on selvästi alle yhden, ollaan todella selvässä kuopassa ja historiallisen hyvässä ostopaikassa tämän päivän lukemaan 0,75, ja Meyer Multiple on ollut korkeammalla Bitcoinin historiassa 88 prosenttia ajasta, mikä kertoo siitä, että tällaisissa tilanteissa ei kauhean usein historiassa olla. Täällä on viimeiset kaksi kuukautta keskusteltu korkeasta inflaatiosta ja sen vaikutuksista markkinaan, ja nyt ollaan tosiaan poikkeuksellisessa tilanteessa, jossa keskuspankit on lähdössä kiristämään rahapolitiikkaa ja lopettamassa näin jo kymmenen vuotta kestäneet halvan rahan bileet, ja tämä vaikuttaa ehdottomasti myös kryptovaluuttoihin. Bitcoin-keskus on on ollut negatiivinen kryptomarkkinan kehityksestä jo pidemmän aikaa. Vieläkään ei ole nähtävissä mitään selkeitä merkkejä siitä, että tämä trendi olisi kääntymässä. Huomenna me saadaan Fedin johtajalta Jerome Powellilta lausuntohton niiden kokouksen jälkeen. Ja siellä tullaan varmasti keskustelemaan tästä tulevasta keskuspankin politiikasta ja puhutaan varmasti tulevista koronnostoista ja siitä, että millaiselta talous ylipäätään näyttää tällä hetkellä, että millaista tarvetta on sille rahapolitiikan kiristämiselle. Ja täällä puheen sisällöllä tulee olemaan iso vaikutus kursseihin, mutta tietenkin me ei voida nyt etukäteen tietää, että mitä siellä Jerome Powell tulee meille kertomaan. Mutta varmasti ensi viikolla markkina-uutiskatsauksessa käydään tätä aihetta lisää. Ja Bitcoin keskus kehottaa sijoittajia varautumaan syvempään laskuun. Vaikka nyt ollaankin historiallisen hyvässä ostopaikassa, niin alamäki voi silti jatkuu syvemmälle. Siinä kohtaa täytyy olla sit valmis myös kestämään se, että mennään alaspäin. Tässä kuvaushetkellä Bitcoinin markkinaosuus on 42,4 prosenttia. Se on yli 2 prosenttia korkeammalla kuin viikko sitten. Ja nyt Bitcoin on pitkästä aikaa Näyttänyt olevansa vahva altcoin-markkinaa verrattuna. Kryptomarkkina on laskenut tuolta marraskuun alusta saakka ja bitcoinin dominanssi on pudonnut suurimman osan siitä ajasta alaspäin, mikä meinaa sitä, että altcoinit on pärjännyt paljon paremmin kuin bitcoin. Ja vaikka bitcoin on nyt vahvistunut, niin jokaisessa pompussa ylöspäin altcoinit on kirjinnyt paljon enemmän ylöspäin. Eli oletettavasti kun me vihdoin sitten lähdetään takaisin ylöspäin, niin me nähdään sitten sitä, että altcoinit pistää bitcoinin dominanssin taas laskuun. Ja koska bitcoinin dominanssi on vahvassa nousussa, niin altcoinit on sitten pakkasella ja tää näkyy tylyllä tavalla top 15 listalta. Tilanne on parantunut pikkasen tänään tiistaina, mutta isossa kuvassa Bitcoin on pärjännyt altcoineja paremmin selkeästi. Täällä top 15 listalta vihreää väriä löytyy vain stablecoineista, jotka voidaan jättää laskuista. Eli suurimpien nousijoiden sijaan otetaan esiin täältä suurimmat laskijat. Ja ne on tällä viikolla Cardano ja Solana. Ensin mainittu Cardano lienee kovasti miinuksella johtuen Adatokenin vahvasta nosteesta sitten taas aiemmalla viikolla. Ja sitten taas Solana on kärsinyt teknisistä ongelmista. Ja tästä on keskusteltu lisää uutiskatsauksen puolella, jos kiinnostaa tietää siitä siis lisää, niin käy lukemassa, se on linkattuna ylimmäksi tuohon descriptioniin. Solennan verkko on ollut jälleen tosi ruuhkautunut, mikä on saanut sijoittamaan dumppaamaan sit näitä Sol-tokeneita, muita altkoineja vilkkaammin. Mikään top 100-listalla oleva kryptovaluutta ei ole dollareissa mitattuna plussalla viimeisen viikon aikana. Yhtään turvasatamaa ei siis altkoinen puolelta löydy. Jos markkina laskee vieläkin alemmas, bitcoin on todennäköisesti parhaiten arvonsa säilyttävä kryptovaluutta. Defisektorilla alamäki on jatkunut koko muun markkinan perässä. Koko sektorin likviditeettiä kuvaava TVL-lukema on tehnyt suurimman laskun parin vuoteen. TVL on pudonnut noin 35 miljardia yhdessä viikossa, ja se on lähes yhtä suuri pudotus kuin mitä koko. TV-lukema oli vuosi sitten. Laskussa ei ole mitään yllättävää, koska niin kuin sanottu, niin koko kryptovaluuttamarkkina on laskussa ja osa likviditeetistä on stablecoinien lisäksi myös ns tavallisissa kryptovaluutoissa. Markkinoiden turbulenssi näkyy myös DeFi-appien listalla. Tällä kertaa Top 10 on tullut useita muutoksia. Likviditeettiprotokolla Maker on siirtynyt kakkospaikalle. Sen MKR Token on myös yksi viikon parhaiten pärjänneistä kryptovaluutoista. Ja vasta viikko sitten listalle noussut Multichain on noussut kaksi sijaa ylöspäin kuudenneksi. Se on ainoa Top 10-protokolla, jonka likviditeetti on viimeisen viikon aikana ylöspäin. Ja taustalla on Phantom Platformin väkevä nousu tässä sektorissa. Lohoketjujen listalla on nähty muutoksia. Edellä mainittu Phantom erottuu täällä todella isosti. Aiemmin tänään uutisoitiin Phantomin nousseen jopa Binance Smart Chainin edelle, mutta pieni muutos TV-luvussa on pudottanut Phantomin tonne neljännelle sijalle. Näyttää siis olevan vain ajan kysymys, milloin Phantom nousee kolmospaikalle ja jättää Binance Smart Chainin kauas taakseen. Ja markkinan alamäki näkyy tällä kertaa myös rajumin tuolla ykköspaikalla. Ethereumin dominanssi pysyi vuoden 2021 jälkimmäisen puoliskon 65 prosentin tuntumassa, ja nyt se on pudonnut jo alle 59 prosentin. Ja suurin syypää tähän on tietysti jo edellä mainittu Phantom. Sitten voitaisiin käydä läpi kaksi kiinnostavaa uutista tuolta uutiskatsauksen puolelta. Eli tosiaan Bitcoin-keskuksen nettisivulla on julkaistu uutiskatsaus, missä on julkaistu kaikki nämä tässä näytöllä näkyvät uutiset. Me käydään näistä läpi nyt kaksi, eli jos kiinnostaa käydä lukemassa ne loput, niin uutiskatsaus on linkattuna tuohon descriptioniin alle. Mutta ensimmäisenä uutisena mä haluaisin nostaa esiin tämän hakkerointiuutisen. Nimittäin viimeisen viikon aikana ollaan nähty kaksi aika hämmentävää hakkerointia kryptomaailmassa. Ensimmäisenä voitaisiin keskustella tuosta YouTuben puolella tapahtuneesta hakkeroinnista. Isot kryptoskenen puolella olivat YouTube-kanavat oli joutunut hakkeroinnin kohteeksi. Uhreina tässä oli muun muassa Box Mining, Ivan on Tech, Coin Bureau ja Andreas, miten ikinä tämä sukunimi sitten sanotaankaan. Oletettavasti luulisin, että tämmöisillä isoilla tubettajilla, jotka vielä puhuu teknologiaan liittyvistä asioista, niin olisi tietoturva kunnossa, eli vahva salasana sekä kaksivaiheinen tunnistautuminen käytössä. Mutta silti tuonne kanaville oli löytynyt tämmöiset videot, missä mainostettiin tämmöistä scammi kryptovaluuttaa nimeltä One World Cryptocurrency. Vielä on epäselvää, että miten tämä hakkerointi oikein pääsi tapahtumaan. On arveltu, että tämä tekijä olisi töissä esimerkiksi YouTubella tai joku muu sellainen henkilö, ketä pääsisi näihin tileihin käsiksi vähän niin kuin takakautta. Mutta YouTube ei ole tästä vielä julkaissut sen enempää infoa, jäädään odottelemaan, eiköhän sieltäkin tuu Info tähän liittyen, koska oli kyseessä tosiaan niin monen ison tubettajan kanavasta, mihin yhtäkkiä tuli tämmönen joku skämmivideo. Ja onneksi suurin osa näistä oli nähnyt tämän videon tosi nopeasti siellä kanavalla ja oli pystynyt tämän poistamaan. Toinen iso hakkerointiuutinen tältä viikolta on kryptokomiin liittyvä. Nimittäin myös Kryptokomin palveluun oli tehty tietomurto ja sielläkin oli päästy käsiksi ihmisten tileihin, joissa on kaksivaiheinen tunnistautuminen ollut käytössä. Tässä hakkeroinnissa menetettiin noin 34 miljoonan dollarin edestä kryptovaluuttoja. Pääasiassa pääasiassa Etheria ja Bitcoineja, ja nämä kolikot oli varastettu 483 käyttäjän tileiltä, mutta kyseessä oli ilmeisesti tietoturvariski Cryptocomin päässä, ja tästä on myös Cryptocom itse julkaissut omalla sivullaan tiedotteen, että mitä tässä on tapahtunut ja miten tämä on tämän jälkeen hoidettu. Se, mikä tämmöisessä tilanteessa nyt on sitten taas hienoa, niin on se, että Cryptocom on ilmoittanut, että he maksaa tämän kaiken, mikä on menetetty, on maksanut näille ihmisille, joiden kryptovaluuttoja oli varastettu, takas ne sieltä tileiltä kadonneet kryptovaluutat, mutta tosiaan tämän jälkeen Cryptocom pisti sit kaikki käyttäjät kirjautumaan uudelleen tilille ja laittamaan tuon kaksivaiheisen tunnistautumisen uudelleen käyttöön. Ja sen lisäksi siellä on jatkossa 24 tunnin aikalukko uuden kotiutusosoitteen lisäämisen jälkeen. Sitten toisena mä haluaisin nostaa esiin NFT-uutisia. Ja tässä on itse asiassa useampi uutinen tuolta NFT-markkinalta, mitä on tässä viimeisen viikon aikana tullut esiin. Ja tosiaan vaikka kryptovaluutien kurssit on ollut alamäessä, ja niin kuin näiden markkinakatsauksessa, niin tosiaan tällä viikolla ollaan käyty tosi alhaalla, niin NFT-sektorissa kuitenkin tapahtuu koko ajan. Ensimmäisenä uutisena NFT-markkinalta nostetaan esiin UFC NFT-kauppapaikka. UFCstrike.com sivulta pääsee nyt ostamaan NFTitä, missä on hetkiä UFC-matseista. Ja tämän kauppapaikan taustalla on Dapper Labs, joka on toteuttanut myös supersuositut CryptoKitties sekä NBA Top Shot NFT-palvelut. UFC- ja NBA-aiheiset kauppapaikat on rakennettu Dapper Labsin itse kehittämän Flow-lohketjun päälle, ja samalla alustalla julkaistaan pian myös NFLn eli Jenkki Futiksen NFT-kauppapaikka. Monien mielestä NBA Top Shot oli se palvelu, mikä pisti keväällä, Koko nft markkinaan vauhtia. Se toi NFT-todenteolla mainstreamiin vuoden 2021 keväällä. Ja vaikka Top Shot Boomi jäikin vähän pienemmällä sitten on kevään boomin jälkeen, niin nyt siellä on taas alkanut käydä videot kaupaksi. Ja on muun muassa uusia mainosvideoitakin, joista NFT-kauppapaikasta tullut esiin. Ja sitten viimeisenä nft liittyvänä asiana on Twitterin uusi NFT-ominaisuus. Nimittäin Twitter on ottanut uuden ominaisuuden käyttöön, minkä avulla sä voit pistää sun profiilikuvaksi sen sun ostaman NFT ja myös todentaa, että se oikein. Omistat sen NFT:n ja tämä on toteutettu OpenSeam APin avulla. Ongelma tässä on se, että tällä hetkellä kuka tahansa voi luoda tämmöisen NFT-kuvan, sit mintata siitä itselleen uuden NFT:n, ostaa sen NFT:n sieltä vaikka OpenSeen kauppapaikasta itselleen ja sitten pistää sen Twitter-profiilikuvaksi. Ja se ongelma tulee siitä, että näitä NFT:itä ei ole rajoitettu verifioituin kokoelmiin. Eli siis kuka tahansa voi ottaa minkä tahansa kuvan ja luoda sitä NFT:n ja kunhan se NFT on oikeasti olemassa ja se on siellä lohkoketjulla, niin silloin Twitter voi todeta, että tämä on aito. Mutta tämä on varmasti semmoinen ongelma, mikä pystytään korjaamaan aika nopeastikin ja niin saadaan hoidettua tää asia paremmin jatkossa. Mutta sellainen uutis- ja markkinakatsaus tällä kertaa. Tosiaan, jos kiinnostaa lukea näistä aiheista lisää, niin molemmat artikkelit on linkattuna ylimmäksi tuohon descriptioniin. Pistä siitä alhaalta myös pohja, jos tykkäsit videosta, ja pistä myös kanava tilaukseen, niin et missaa tulevia videoita.